Mitä ruokaa sun kotitaloudessa menee eniten roskiin? Vihanneksia. Leipää. Varmaan leipää. Ruokahävikki on asia, joka me kohdataan joka päivä lounaspuffassa ja kodin jääkaapilla ja bioroskiksella. Yksin kotitalouksista muodostuu Suomessa vuodessa 100 miljoonaa kiloa ruokahävikkiä. Se on siis yli 1200 täyttä junavaunullista. Ja koko maailman ruokahävikillä pystyttäisiin ruokkimaan 2 miljardia ihmistä, joka on siis yli tuplasti Euroopan koko väkiluku. Hävikin syntyyn liittyy kaikki ruokaketjun toimijat, aina alkutuottajista, teollisuuden kautta kauppoihin ja sieltä koteihin. Kauppojen osuus hävikistä on 16% ja suurin osa, 33%, tulee meiltä kotitalouksista. Meidän, sinun ja minun, on tietysti helpoin vaikuttaa siihen omaan kotitalouteen, mutta miten? Kaupat käyttää hyödyksi dataa, eli kaupassa tiedetään aina, mitä ja minkä verran on tuotteita siellä hyllyssä. Eli kun tämä raijuusto kilahtaa siihen kassaan, niin tieto siitä menee tekoälylle, joka sitten osaa ennustaa, miten paljon raijuustoa tulee tulevaisuudessa menee. Kotonakin kannattaa seurata ja ennustaa sitä kulutusta. Esimerkiksi etätyöpäivänä tarvii enemmän ruokaa kotiin. Esimerkiksi K-ruoka-appi on hyvä väline siihen suunnitteluun. Se ehdottaa sulle sun yleisimmin ostamia tuotteita oikeaan aikaan ja ostoslistat voi jakaa toisten kanssa. Tiedon jakamisesta puheen ollen, ei riitä, että kaupat tietää, mitä kauppoihin tarvitaan, vaan myös elintarviketeollisuuden pitää tietää tämä. Siksi kaupat jakaakin jatkuvasti dataa ja ennusteita teollisuudelle. Ja kun tehdään yhteistyötä, kauppoihin saadaan tarvittavat määrät oikeita asioita, ihmiset löytää tarvitsevansa ja hävikkiä syntyy mahdollisimman vähän. Eli siis pidetään perheenjäsenet tietoisena, mitä on tullut jo hankittua, mitä vielä tarvitaan ja ylipäätään mitä ruokasuunnitelmia vielä on. Ja sitten on hyllyttäminen. Kaupassa pidetään huoli siitä, että tuotteet kiertää oikeassa järjestyksessä ja tämä tapahtuu järkevästi hyllyttämällä. Eli pidä kotonakin kaapit silleen järjestyksessä, että tuotteet ei unohdu tai katoa sinne kaapin perälle. Tuotteiden punalaputtaminen on perinteinen ja tehokas keino vähentää hävikkiä. K-ryhmän tekemän kyselytutkimuksen mukaan 69% suomalaisista ostaa viimeisen käyttöpäivän tuotteita alennettuun hintaan. Kotiin voi konseptoida punalappukorin. Sinne kaikki, mikä pitää käyttää ASAP. Kaikista toimenpiteistä huolimatta, joskus sitä ruokaa jää kaupoissa myymättä. K-kaupat lahjoittaa näitä myynnistä poistuvia tuotteita paikallisille hyväntekeväisyysjärjestöille, jotka sit jakaa niitä ruoka-apuna avuntarvitsijoille. Mä en nyt ehdi käyttää näitä kananmunia, niin kiinnostaisikohan jotain, jos mä huutanen täällä meidän taloyhtiön Facebook-ryhmässä. Okei, kaikkea siis jo tehdään, mutta onko tästä kaikesta oikeasti jotain hyötyä? Ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa tarvitaan kaikenlaisia keinoja. Isoja keinoja, pieniä keinoja, tarvitaan ruoan kulutusmuutoksia, tuotantoketjujen kehittämistä, mutta myös hävikkiä tulee suitsia. Ja vaikka hävikin suhteellinen merkitys on pienempi kuin näiden isompien tekijöiden, niin ruoan poisheitto on kaikkein turhinta ympäristön kuormittamista turhan ruoan tuotannon vuoksi. Eli tämä hävikki on sen verran iso ongelma, että näitä ratkaisuja on pakko löytyä niin meiltä kodeistakin kuin sit kaupoista. Ei tarvita edes mitään niinku suurta, isoa mullistusta, vaan ihan pikkujuttuja arjessa. Mie esimerkiksi ajattelin aloittaa ottamalla aina kuvan mun jääkaapista, että sit kaupassa mie hahmotan paremmin, että mitä mulla on jo valmiina. Musta ihan mahtava idea. Mun suosikki oli tää jääkaapin järjestely. Mä ajattelin, että voisin ottaa sen semmosena mindfulness-harjoituksena. Hei, mikä voisi olla sun keino vähentää hävikkiä?